Tervetuloa mukaan Malmin seurakunnan matkailutoimikunnan järjestämälle matkalle Sloveniaan. Jugoslavian osavaltiot eriytyivät sotimalla. Slovenia selvisi sodasta vähimmällä. Sen osalta vain 10 päivää kestäneet taistelut vaativat muutaman uhrin ja tuloksena oli itsenäisyys. Slovenian matkalla ehtii nähdä paljon maantieteellisesti. Etäisyydet ovat lyhyitä ja samana päivänä voi kulkea alppimaisemista vehreän maaseudun halki ja päätyä illaksi meren rannalle. Ljubljana on maan pääkaupunki. Asukkaita yli 300 000. Ljubljanikajoen varrella sijaitseva kaupunki vaikuttaa arkkitehtoonisesti vanhalta itävaltalaiselta kaupungilta. Alkuaan roomalaiset perustivat kaupungin nykyiselle paikalleen, mutta se tuhoutui täysin kansainvaellusten aikana. Baijerista saapuneet saksaa puhuvat siirtolaiset perustivat kaupungin uudella nimellä Laibach. Maininta kaupungista tällä nimellä on vuodelta 1144. Sydän keskiajalla se oli pyhän saksalais-roomalaiseen keisarikuntaan kuuluvan Krainin herttuakunnan pääkaupunki. Myöhemmin Krain pääkaupunkeineen siirtyi Habsburgien suvun hallintaan. Ja sitten Napoleon Bonaparten aikana alue liitettiin Ranskaan. Kaupunki on ollut keskiajalta saakka saksalaisenemmistöinen väestöltään aina 1250-luvulle asti. Vuodesta 1118 vuoteen 1991 Ljubljana kuului Jugoslaviaan. Tosin se oli toisen maailmansodan aikana lyhyesti Italian miehittämä ja virallisesti osa Italiaa. Mutta vuodesta 1945 se toimi Slovenian osavaltion pääkaupunkina. Kaupungin saksankielinen väestö karkotettiin toisen maailmansodan jälkeen Saksaan ja lukuisia saksankielisiä murhattiin. Slovenian luonnonkylpylät ovat käyttökelpoisia monien lämmin vesi- ja mineraalilähteiden ansiosta. Slovenialaisissa kylpylöissä ovat kylpeneet jo roomalaiset, eli perinnettä löytyy. Mineraalikylpyjen hoitavista elementeistä on tiedetty täällä päin Eurooppaa jo vuosisatojen ajan. Viime aikoina terveyskylpylät ovat tulleet muotiin ja niin sanotusti keksitty uudestaan. Slovenian 15 luonnonkylpylää huomioidaan myös kansallisessa terveydenhoitojärjestelmässä. Brändi sisältää tiukat standardit. Tui on pieni kaupunki, mutta se on Slovenian vanhin kaupunki. Sen alueella on ollut asutusta jo kivikaudella. Hunnit polttivat täysin kaupungin
Keskiajalla kaupunki oli Salzburgin arkkipiispojen hallussa. Nykyään kaupunki kuvaa hallitseva Raavajoen yläpuolella kohoava keskiaikainen Thuin linna. Slovenian toiseksi suurin kaupunki on Maribor. Tämä 120 000 asukkaan kaupunki sijaitsee vain 18 kilometrin päässä Itävallan rajalta Raavajoen varrella. Marzburg
nimisen linnan lähistöllä sijaitsevana kauppapaikkana Maripuro on ollut pitkään tunnettu. Maripurin tuomiokirkko on peräisin keskiajalta. Se on pyhitetty Johannes Kastajalle. Kirkon lähellä sijaitsee Slomšekin monumentti, jonka on tehnyt Marian Rev vuonna 1991. Postoinska Jaman tippukiviluolaston löysi paikallinen asukas Luka vuonna 1218. Seuraavana vuonna se jo avattiin yleisölle. Ottakaa lämmintä päälle. Luolissa on aina vain 8 astetta. Kosteusprosentti hipoo lähellä 100. Tämä kehotus on paikallaan. Postoinna näyttäytyy logistisena ihmeenä. Pitkä juna nielaisee luonaan huomeniin. Yli 10 000 kävijää päivässä. Jonoja ei ole. Jos ei ole ennen käynyt tippukivi luolassa, hänelle tämä on valtava linna, linnoitus, monimuotoinen maanalaisten joen mutkien luoma kaupunki. Jättimäiset kivimuodostelmat hehkuvat punaisen ja ruskean sävyissä, vitivalkoisinakin. Jopa mustaa löytyy. Saksalaiset miehittäjät pitivät täällä polttoainevarastoaan. Slovenialaiset partisaanit onnistuivat tuhoamaan sen huhtikuussa 1944. Vielä yksi yllätys. Rakennetussa vesialtaassa liikkuu valkoisia ja pitkulaisia hahmoja. Kyseessä on olmi. Se on sokea ja pystyy elämään syömättä jopa 12 vuotta. Olemme todella Euroopan historiallisessa sydämessä, entisessä Itävalta-Unkarissa. Kaukana ei ole Sarajevo, jossa ammuttiin muun muassa ensimmäisen maailmansodan lähtölaukaukset. Oppaan mukaan viimeisen toiveen voi lausua saapuessa venäläiselle sillalle. Sillan rakensivat venäläiset sotavangit ensimmäisen maailmansodan aikana. Postoinan väki tietää, millä matkailija palautetaan maan pinnalle. Tilkka, paikallista huna ja konjakkia. Joo, paikka paikoin siinä. Postoinnissa.
Lipitsan hevonen on hevosrotu. Lipitsan hevonen tunnetaan rotuna, jota korkean kouluratsastukseen keskittynyt viinin espanjalainen ratsastuskoulu yksinomaan käyttää. Lipitsat ovat nykyisin väriltään lähes aina kimoja. Ne syntyvät mustina tai ruunikkoina ja harmaantuvat iän myötä lopulta valkoisiksi. Lipitsan hevonen on säkä korkeudeltaan noin 150-160 senttimetriä. Lipitsan hevonen kehittyy hitaasti, mutta vastaavasti se elää pitkään. Useat espanjalaisen ratsastuskoulun oriit ovat käytössä vielä yli 20-vuotiaina. Lipitsan hevosen ominaisuuksiin kuuluvat tasapainoisuus ja notkeus, ja sen rauhallinen luonne tekee siitä erityisen sopivan estehevosen. Lipitsan jalkojen rakenne on vahva, ja ne ovat voimakkaat, hyväluiset ja kovakavioiset. Takaosa on vahva, ja hevonen soveltuu hyvin korkeaan kouluratsastukseen. Lipitsan hevonen ei ole kovin nopea ja hevosen liikkeet ovatkin enemmän korkeat. Lipitsan siittola perustettiin jo vuonna 1580. Vuosien 1511 ja 1295 maanjäristysten seurauksena keskustan rakennukset ovat sekoitus eri rakennustyylejä. Kaupungin yllä kohoaa keskiaikainen Ljubljanan linnoitus. Siellä on museo ja näköalatorni. Ljubljanan linnaan pääsee joko kävellen tai sitten hammasradalla. Ljubljanan linna on tärkeä maamerkki, jota ei voi olla huomaamatta. Tämä keskiaikainen linnoitus kukkulalla kaupungin keskustassa mainitaan jo 1100-luvulla. Nykyisen muodon se on saanut 1500-luvulla. Linnasta on laaja näköala kaupungille. Terveisiä no niin. Suomeen. Toivottaa kaikki slovenialaiset. Ljubljanan sydämessä Prešernin aukion laidalla kohoaa kaunis, vaaleanpunainen 1600-luvulla rakennettu fransiskaanikirkko.
Pyhän Nikolauksen tuomiokirkko rakennettiin jo 1200-luvulla ja se on pyhitetty pyhälle Nikolaukselle, kalastajien ja merenkulkijoiden suojelijalle. Lohikäärmesillan molemmissa päissä pitää vartiota 2 lohikäärmettä. Lohikäärme on Ljubljanan tärkeä symboli, joka esiintyy myös kaupungin vaakunassa. Sloveniassa ranskalaisen viinikulttuurin vaikutus on merkittävä. Vuosisatojen ajan viinin viljely on ollut alueelle taloudellisesti tärkeä. Kriisien yhteydessä tämä on näkynyt selvästi. Eli tämä harmaa talo edessä on kellari ja tämä keltainen talo, jonka ensimmäinen maailmansota vuoden 1929 talouskriisi. Ja toinen maailmansota saattoivat monet viljelijät vararikkoon. Paljon väkeä muutti esimerkiksi Yhdysvaltoihin. Harva slovenialainenkaan tietää, että kolmanneksi suurin slovenikaupunki on Livland ohiossa. Ljubljanan ja Mariborin jälkeen eniten Slovenia asuu juuri siellä. Piran sijaitsee Adrianmeren rannalla. Piran muodostaa urbaanin ja tiiviin yhtenäisen kokonaisuuden. Historian Välimeren ja kalastajakylän sopu suhtainen sopu. Sateen suoja. Piran on juuri sellainen söpövenetsialaistyylinen pikkukaupunki, jonka viehätys korostuu pienten kujien ansioon. Kaupungin keskustori on nimetty italialaisen säveltäjän ja viulistin Giuseppe Tartinin mukaan. Hän syntyi 1700-luvun Piranissa.
Tarttinin 200-vuotissyntymäpäivää juhlistamaan kaupunki rakennutti suuren patsaan hänen kunniakseen. Patsas saatiin paikoilleen vuonna 1296. Nykyään se hallitsee keskusaukiota Pyhän Yrjön katedraalin edessä. Bled sijaitsee lähellä Itävallan rajaa. Jäätikköjärvi, kaunis Bledin järvi, hallitsee kaupunkimaisemaa. 2 kilometrin pituisen järven syvyys on 30 metriä. Järvi on tektoonista alkuperää. Se syntyi niin, että lähellä oleva Pohjinjin jäätikkö liikkuessaan koversi kolon. Myöhemmin se täyttyi jään sulaessa vedellä. Bledin linna erottuu hyvin, sillä se on rakennettu 130 metrisen kalliojyrkänteen päälle. Sieltä aukeaa hulppea näkymä Bledjärvelle. Järven keskellä sijaitsee pienehkö saari ja siellä kohoaa parokkikirkko. Saarelle pääsee Bledille tyypillisellä turistiveneellä.
1000-vuotisen linnan yhteydessä on museo, kirjapaino, viinikellari, rohtogalleria ja ravintola. Thank you.